Se olisi jammupäivää. Taas yksi 50 jammu. Autoluuppe. En kattonut edes mikä, mutta siis ei oo sytkä boksilla, että on tää vanhempi. Ja Mäpäs näytän. Ajattelin, että tämmösiä on näytelty, että enpä nyt, mutta näytetään nyt. Käymään lähtöä. Kehuvat, että on huono lähteen käymään. Tuntuis olevan. Ei lähe. Ja siellä nyt oli synkat pielessä jo ja vivustokkin vähän siellä sun täällä ja ruvetaan nyt kattoon, että mikä sitä vaivaa. Kun ei sitten ei lupaakka. Otetaan vähän pilottia ja katsotaan hörähtääkö se vai mitä se tekee ja sitten ruvetaan kattoon, että ei nyt olisi vaan tulpahattuja vähän rikki tai jotain muuta. Kun kuulemma kyllä, mutta kun toimii, mutta kun ei lähde käymään helpolla. Kauhia sadetanssi, että se hörähtää, niin otetaan vähän liineriä siihen. Nonni. Avataan vähän kaasua tuolta ja tuhautetaan sinne muutamaan reikään. Noin. Katsotaan mitä se nyt sanoo. Näin. Elikkä polttoaineen saantiongelma. Voisin veikata. Kun pienellä huikalla niin lähti heti. Näin. Ei muuta kuin karburaattori pöydälle. Kyllä se on nyt semmonen juttu. Vaikka sit siellä on vaan kaikki nyt niin pielessä. Mä synkkasin vivuston siitä, niin siellä on nyt tyhjäkäynti on sitten ihan pois ruuvattuna. Otetaan sinne vähän tyhjäkäyntiä. Noin. Tarkastetaan siitä sytkä ja siellä on nyt seokset 2 auki. Katsotaan kuinka se lämpiää. Tuntuisi lämpiävä. Ja tämä oli se tämän koneen yksi syy miksi tämä on tässä. Niin kone on nyt lämmin. Niin katsokaa mikä käry. Sauhua aika rankasti. Saa ainetta. Ai. Oho. Kylläpäs se.
aika nätisti, mutta joku on nyt pielessä. Katsotaan reagoiko se kaasarin säätöihin nyt kuinka. Hyvin vähän. Noniin, keskimmäisestä rupesi yskiin. Noin, ja sieltä rupesi yskiin. Reagoi niihin. Se ainakin ilmoittaa, kunhan menee laihalla. Taitaa olla semmonen jammu, mikä on hyvin tarkka. Kieppi ja vartti. Rupeis rauhoittuu se kärryäminen. Tyhjäkäynti on 700, siinä on kierroslukumittari. Vähän rauhoittuu. Nythän siellä sitä rasvaa on sitten, että sitä ei kannata nyt tuijottaa, että kun sillä antaa hanaa, niin se vähän pölläyttelee. Jos siellä on kaikki ollut ihan mettässä, niin se on niin täynnä rasvaa toi kone, että sillä pitää ajaa vähän aikaa, että se tasottuu. Nätistihan se käy, sytkäviä katsotaan, niin pikkusen putoo nyt liikaa tyhjäkäynti vaihde päällä. Katsotaan se sytkä, missä se on. Otetaan lamppu siihen. Tiedonhaluinen Pohjois-Hämeestä kysyy. Meinas tulla joku muukin sana. Äsken menin, kun ihmettelin, että kun ei säädöt ei pidä paikkaa. Ei mennyt oikein ihan oikein. Toki ne ei kauhean paljon erilaiset ole, mutta joo. Onhan ne vähän erilaiset. Minäpäs kerron teille. Feto ähävällä. 6H2 D. D on vuosimalli. Joo. Että katsotaanpas ne sähdät nyt uudestaan. Käännetään kovalle eri asentoon ja katsotaan ne ajoitusasteet ja joo. Mutta nyt se käy, jos oli hiukan erikoisilla säädöillä tää kone, että joo. Otetaan uusiksi. Ei ne kauhean kaukana ollut, kävin tarkistamaan oikein tuolta prosyyristä. Tyhjäkäynti 7 astetta plus miinus 1. Yläpään ennakko 22. Säädetään noilla, näytän ne kyllä teille. Ja kaasarin säädöt 1/3/8 on siinä vastaava 50, niin tässä on 1/4
plus miinus jotain. Eli 1,5 on seokset ja alasytkä 7, ylä 22. No sytkä on sama, mutta kaasareissa pikku heitto. No mutta se... Ja sitten huomasin täällä keskimmäisen kaasarin kuppi vähän vuotaa. Tippuu bensiiniä. No. Tänne tulee heti tippa tonne. Voidaan katsoa sitä. Mä näytän noin, niin pistetään ne kaasarit nyt sinne 1,5. Yksi ja noin. 1,5 ja noin. Ne on nyt siellä. Sytkä katsotaan sit tuolta ja täällä on nyt niin kirkasta, että mun on turha yrittää teille sitä näyttää, ei onnistu. Ja sitten muistutukset teille, jotka esimerkiksi suolavedessä ajelee, niin täällä on kans sitten sinkkejä tässä koneessa täällä sisälläkin, että kannattaa joskus katsoa nekin. Niin syöpyy vähän vähemmän. Se olisi nyt kutakuinkin siinä niin kuin perussäädöissään ja noin, kumit luurita paikalleen, suojukset ja katsotaan, mä näytän vielä noin pipstaakit nyt kaikki miten ne on. No niin, ja karttakeppi käteen. Toivottavasti näkyy kaikki. Eli tuolla joka kaaserissa seoksen säätö alapäälle. Tässä koneessa 60 veto. 1,5 plus miinus suurin piirtein varttikierros. Sieltä se löytyy. Kaasareiden synkkaus tässä ja tässä. Eli ruuvi auki, kierre on vastapäivää ja ruuvit kiinni, katsoo että läpät menee kiinni ja sitten ruuvit takas kiinni. On näytetty monta kertaa. Täällä on samoin rulla tuolla luistille, niin tuolta säädetään se tuolla tangolla, että se pysyy vapaana toi rulla, kun on tyhjäkäynti, että voidaan tyhjäkäynti säätää täällä tyhjäkäyntiruuvit. Sitten sytytyksen yläpää, täyden kaasun sytytys 22 astetta, alapää tuosta ja 7 plus miinus 1 astetta. Katsotaan lampulla tuolta. Sen voi käydessäkin katsoa tän yläpään, ottaa tankon linkin irti. Kun se käy tyhjäkäyntiä, niin painaa ton levyn vaan tonne vasteeseen, niin katsoo, että missä se sytkä on yläpäällä. Voi sen niinkin tehdä, mutta siinä on aina omat juttunsa, että on sormi tuo jossain vauhtipyörän välissä tai jotain muuta hassua käy. Ei, sen voi starttaamalla katsoa, kun on kaasu täysillä ja se käy sillainkin. Ja sitten kun se on säädetty, niin katsotaan, että täydellä kaasulla kun kone ei käy, näin sammutamme sen, niin pistetään kaasu täysille tappiin asti ja katsotaan, että kaasuläpät aukeaa. Tuo oli ryyppyläppä. Kaasuläppä aukeaa tarpeeksi. Tässä tapauksessa näyttäisi aukeavan liikaa. Elikkä en tiedä näkyykö. Menee tonne harjalle jo toi. Elikkä tätä tarvii nyt vähän säätää. Se on tanko nyt vähän turhan pitkä. Se menee vähän liian pitkälle. Ei noin pitkälle. Se ei saa mennä sen kärjen ylitte. Niin sitä joudutaan nyt vähän säätään vielä. Tosta tuolla tangolla otetaan tota luistia vähän tonne päin. Sillain se nyt olisi perussäädöissään se kone. Mä vielä katon ton luistin. Se on nyt aavistuksen pielessä se. Mä en muista, onko me siis tämmöstä säädetty. No nyt on säädetty tämmönen 60-kin sitten. Eihän siinä. Lyhennetään vähän sitä tankoja. Katsotaan mitä se tekee sitten. Jos ei se auta, niin sit tarvii vähän kaapelin kanssa leikkiä. Siihen kaapelin pää ei ole ihan oikein. No menee vieläkin ihan kärjelle. Menee vieläkin liikaa. Ei hyvä. Voi. No ei se auta. Otetaan kaapelista vähän mittaa pois, niin
rupeisi osuu. Eli sokka pois ja näitä joutuu välillä, kun täällä on pyöritelty näitä vehkeitä, niin täällä ei kaikki ole ihan niinku. Se on monesti aika pienestä kiittää homma, että se rupeaa toimii. Se ei ole hyvä, että se kaasuaktoi läppä menee ylittä. Se menee vieläkin noin paljon ylittä. Voi. Se saisi jäädä niinku tohon. Se ei mene toi ei mene ylittä tuolta. Tässä onkin nyt mulla vähän virkkaamista. Mä lyhensin tota kaapelia, kun mun piti sitä pidentää. Ei aina me kaikki ihan niinku pitäisi. Katsotaan, koska se putoo sieltä, ette nyt näe valitettavasti mitään. Mulla on uutta kamerakalustoa nostettu. Mä testaan varmaan tänään tai huomenna tai joskus. Ai että kun se menee pitkälle. Pörjää se pois. Minä en tykkää. Tuo ei ole hyvä. Siellä on tuo tommonen vastekin, että mihinkä se muka toppaa, mutta kun siitä menee kaikki ylittä. Ei sekään ole hyvä. Se on nyt ihan tuo kärjellä. Minä jatkan sen kanssa nyt pyörittelyä. Siinähän se nyt käydä röpsöttelee. Tyhjäkäynti on ihan karvan pienellä. 700 plus miinus 50. Tuo on toi kiekkamittari, niin siitä voi vähän katsoa. Mutta se on nyt parempi, että tällä käy vähän ajaan ensin ja katsotaan se sitten loppuun. Nyt se nousi sinne 7 ja 8 vilkuttaa vuoron perään, että se on siellä nyt rajoilla. Aika lähellä totuutta ollaan ja kone käy hieno. Tosiaan sellainen haksu kävi. Koppa on tossa, en mä ois kattonut, mä oon 50 ja sitten mä oon, ei jumalauta, että anteeksi kiroille, niin että ei. Ja taas tulee bensatippa tuolta keskimmäisestä kaasarista. Pohjakuppi vuotaa vähän. Tarvii se vielä avata. Niin. Mut niin kun näkyy, niin ei käryä enää ja käy ihan nätisti. Öljyä uutta vaan tankkiin ja käydään sen kanssa tuo rannassa, käydään vähän kurvaa, niin näette samanlainen minkälainen vene. Kulkee varmasti ihan mukavasti tällä koneella tämä laite. Veikkaisin näin. Semmonen oli säätöpätkä nyt tästä näin sitten. Ja yritän aina kertoa kaikkea, muistaa pistää jonkun linkin. Mulla on tuo, niin näette ne säädöt ja arvot sitten brosyyristä. Ne on sellaisia linkkejä sinne nettisivustoille. Niistä näkee helposti, ne pystyy vaikka kännykällä katsoa siellä rannassa. Taka mökkirannassa, taka veneillessä. Kun ei ole muuta tekemistä kuin uistelee, niin kun ei kalaatu, niin voi säädellä konetta siinä samalla. Vaikka. Taka mitä nyt, missä vaan. Koska vaan, miten vaan. Mut se olisi nyt siinä. Seuraavaksi sillä mennään ajelemaan. Ei muuta kuin noin ja tilakkaa ja kommenttia ja hei hei.